No niin, nyt kaikki asianosaiset alkaa olla jo paikalla ja aloitetaan vieraista. Ottelu on siis päättynyt. Joensuun mailla hän sitten seitsemän ikäksi oikeastaan tuossa tähän siihen, että teidän ulkopeli oli epäkäännössä aivan erinomaan, että jollain muistaakseni yhden koulutuksen koko jakso aikana. Eli tavallaan oli kaksi luokkaa, jotka tuli, niin se ihmiset oli yhdessä tahansa aina. Kyllä, tämä on teillä vaikin toinen jakso on tämä oikeastaan, että tämä näyttää hyvää sisältöä. Kolme juoksua ja vähän diskoja voitti vastustella, joko se laajan on tuntunut, että tästä tulee hyvää. No, ei se vielä ihan siinä tuntunut, mutta vaikka se on kaveri nollut kolme juoksun takaa, että päätin tulla läpi saa ihan lyhyen. Läpilyöntiä sitten kuitenkin tuli, mutta ne sitten päättyi Kotkamon kannalta onnekkaasti sillä tavalla, että toisella jossa näin kolme läpilyöntiä, hän on ensimmäinen kaksi ja päätin ensin kolme ja sitten takaa, mutta aina kun läpilyöntiä jos tuli kunnolla, niin tämä tuli läpilyöntiä. Tässä rinnepuolella ekan kunnari ja kunnari kaverin kauan, että siellä on myös kaveri kuntien tästä ja se lienti sitten tosiaankin sitten onnistui 10 tuntia mainosta eteenpäin, ja se oli ehkä sitten viimeinen viikko. Hyvä onnistui. Siinä oli hyvä onnistui. Kaiken kaikkiaan peli näyttää olevan ainakin ulkomeli osalta tosi hyvin huomassa. Sisäpelissä tietysti tuloutumisen hiukan ehkä tolottavat tuolla tilannettavan edelleen. No se on ollut koko kauden hyvä onnistui, että pieniä viilauksia sisäpeliä, mutta sen jälkeen tulee tuloutumisen. Kuitenkin tällä hetkellä hyvä kausi menossa Tottamolla ja Kyllä me niin sisäpelissä niin eka jaksolla mentiin kyllä ihan omaa hölmöä, nyt hirveästi tuli merkkivirheitä ja hirveästi jaksolla pääsi sitten tekemään sitä ensimmäisellä jaksolla. Pari jaksoa kuitenkin, kuten oli tuossa puhetta, alkoi aika loimia, eli sain sen kolme juoksua ja sen niin kuin sopimus kautta sitä ulkopeli on, mutta vaikka siinä on varmaan kenen tahansa vaikeana. No joo, että ilahulta on ulkopeli totta kai, se on jatkunut jo pitemmän aikaa, että pitääkin kysyä, se on meidän vahvuus, mutta sisäpeli aukeminen, että vastustajat ei hirveästi päässyt kyllä tekemään niitä kuolemia, että itse ne tehtiin ja joka jaksolla saatiin se sellainen ruutus ja alku, että se peli niin kuin ratkesi siinä, että ei liian pitkälle johtopäätöksiä voi hyppeli peruskalla vetää sisäpelistä, mutta oikein sun. Ottelun loppuun oli aika dramaattinen, tuossa jäätiin käynyt kortteja, tuli kertaista ja tuli punaista, ja se punainen ei varmaan tullut kovin mukavalta tässä tilanteessa, kun muutenkin oli parikalaisia pois kokonaan. No joo, että tosi harmittavaa punainen, että meillä on loukkaantumisia ja ei olisi missään nimessä kestänyt enää yhtä ulkopelaajaa tiputtaa pois, ja nyt on varmaan 8 peliksi pois. Harmittava tilanne, mutta sekin olisi voinut kyllä välttämättä, jos siellä olisi punainen. Eikö tarkoita nyt tuomioon puhuttu tämän asiaa aikaisemmin vai mitä tämä on? No sekä mitä se sitten tarkoittaa? Siis että kyllä tässä pelinjohtajakin voi puuttua ja kanssa pelaajat voi puuttua ja tuomarit voi puuttua, että en tiedä kenen tehtävä tuolla ne on, että siinä on paskataan, että kenen tehtävässä on sitten sen puuttua. Selvä. Joka tapauksessa 3 pistettä, se on kova saavutus tätä Joensuusta, jolla on ollut kovassa pelossa viime aikoina ja sain pysäytettyä nyt Jomaan ojennus niin tehokkaasti palautuksesta, mitä pääsi milloin lopennusta. No joo, ei välttämättä kotiuhtia saatu kiinni, mutta saatiin nuo vaihtoehtoja kiinni. Että niin kuin sanoit, että Laukkanen ei päässyt lyömään kuin Topajaksolla ja Hyvillä Markku pääsi lyömään 2 ensimmäistä kertaa niin pallon väliin, että Joma on ilman muuta niin supervaarallisen ja joukkoita tällä hetkellä tuossa takatilanteessa. Että kyllä me yksi päätavoite oli ilman muuta, että meidän pitää iskeä siihen vaihtoehtoja kiinni, että jos tänä aikana pistetään. Ja siinä teillä on Janikko Hulvaista ollut todella suuri rooli. No Janikolla hyvin toisen hyvän pelin peräjääkkeen, mutta
kyllä tämä joukkuepeli, että se helposti niin sille näkyy tuonne katsomuun, että se on lukkarin show, mutta kyllä niin Heikkisen Jimi, miten tukee Heikkisen Jaska siellä, niin, niin tuo joukkuepeli. Kiitoksia. Kiitoksia. Jaska Hirvonen, ulkopelin ekalla jaksolla pallo erinomainen, että kuitenkin oma niin sisäpeli oli tänään hyvin tuhtoisa. No kyllä, että se kai toi yksipuolustaan, vaikka sillä on pinnaa, mitä ottaa. Niin, eli sisäpelistä on tästä aina positiivinen puoli, eli kotimusprosentti. Joo, sehän meillä on koko kauden, että ihan sataa ollut. Niin, mistä se johtui, että tänä päivänä tuli niin vaikea ihminen, kun oli vähän ihminen? Joo, siinä oli varmaan vähän hermostuneet, kun se eka vuoro meni aika huonosti jo lähti heti, että sitten hän pääsi kompanemaan sieltä viemään. Siinä ei vaan suoritus ja se ei siinä se kunnan. Kuitenkin omalla ulkaroilla piti jollain mukana tällä jaksolla, että jollain sillä, että sä olet yritetään kahteen ja piti tehty niin kuin kahdessa juoksussa, mutta se ei tänä päivänä piti. Joo, no se ei mitä sille ollut, että se kun ei riitä, niin ei. Tämä on aika paljon vuorolle, että näitä on lehtymisiä, että ei hyvin käydä jälkeen tyhjää, kukaan etelä, kukaan syyttää seuraavassa kotissa. Miltä se täällä suuri sinusta lukkarilla tämä tilanne, että siellä on taas lukkarilla, että siellä on aina kotissa? No, ihan hyvä tähän tämän mainitsemme. Meillä on mehän tätä pelaajia, kun penkillä, mutta hyvin tämä on toiminut, niin epäinen pelinjohtajan, kiitos siellä suomalaisista, kiitos siellä johdista.